kilpailu, ja seuraava kilpailu ajotaan Viron puolella. Ja... nousitusta tässä ei saa käyttää, paitsi anoita ympäri, niin on hyvä. Today's winner in first place. Fucking awesome! Marco Rosar, Hans Christian Kausar ja Mike Kautsar. Myös Team Vetik Metsä, Janne Kokkari, Ilman Schaffrik ja Arvet Keverk. Fourth place, with number 50, from Luxembourg, Mark Bartz. Felix 44, also from England, Carl Shelby and Jason Huskis. From hero to zero!